nyt olisi taas aika tulla alas. Tää oli pikkuisen jyrkkä. Juha ei päässyt ylös ja ei se ollut itselläkään helppoa. Muutaman kerran piti ottaa vauhtia ja toisaalta sitten vähän puhaltaa. Tässä ainakin nyt ymmärsin sen, että miksi kannattaa alas tulla sammutetuin moottorein, että aina ei pysty takajarrua tasapainon puutteen takia painaa, niin pystyy sitten kytkimen avulla ja moottorijarrun avulla vähän hiastaa vauhtia, kun etujarrua nyt ei kestä kovin hirveästi käyttää tässä. Tää on pahat nämä juuret, se saattaa välillä etupää ja takapää lähteä alta, mutta eiköhän tämä tästä pikkuhiljaa tuo alaspäin. Nämä on helkkari liukkaita nämä lehet tässä mutta kyllä mä luulen, että tästä selvitään, jos selvitään. Joo, onneksi tää nyt vähän loivenee, mutta eiköhän se ole nähty, ainakin me ollaan kohtuu korkealla.